のりhaastattelussa käyty. Joo, eihän toi vielä varmaa ole, että pääseekö mihkään. Halus vaan nähdä meits Laslon naaman. Nyt lähdetään kaverille kylään. Sen verran löytyi hiluja tosta kotelosta, että sai 4 pirkan kalja. Mennä kattoo, onko kaverilla tarjota enemmän. Näin. Hiostava on keli. On. Saatana hiostava onkin ilma. Joo, täällä mennään. Ei viitti oikasta. Tosta oli hyvä kyllä oikasta. Siinä on kielletty ajosuunta, niin kierretään nyt tää helvetin liikenneympyrä sitten. Olemme Möysän. No mikä perkele tää? Onks tää Möysän liikenneympyrä? Vittu enää Lahteen muistakaan. Hiki tulee, ihmiset. On hiostava keli. Jyrähtäis nukkonen, saatana. Joo, saa nähdä, ottaako ne sieltä yhteyttä. Toivossa on hyvä elää. Menemme tänne. Menemme tänne. Tää jaksa kolmoselle jos mennään. Mennään tästä. Kattoo päästäänkö me täältä kautta. Eiks mä viimeksi tullut täältä pois? Lisää tupakkaa. Vittu ku huimaa oikein. Mutta täälläkin on näet saatana hidasteet. Nää on persistä. Eksytäänkö me suoraan vissiin? Olikohan se tuolta tien päästä vasemmalla? Oli se sieltä, se on oltava. Mikäs vanha Toyotan urheiluauto siinä tuli? Täällä on kunnon hidasteet, joo. Päästäänkö me täältä vai joutuuko? Mikä on se tuolta tien päästä? Vittu, siellä on joku kaivinkone. No mennäänkö tästä, saatana? Mennään tästä perin. Katsotaan mihinkä tää vie. Käännyttiinkö liian aikaisin? Pääseekö täältä läpi? Onhan tässä aika ajalla. Kello on vähän yli 10. Hyvin sai autonkin parkkiin ja näin. Älä vaan saa, ettei täältä pääse läpi, saatana. Tosta pitää muuten kääntyä oikealle. Joo. Tuolla oikealla tiellä. Joo, melkein perillä. Että ripsii. Hiostaa. Hiki päässä. Hiki päässä. Pikku pyhätön baari on siinä. Perkinen kaivutöitä täällä tehdään. Saadaanko auto parkkiin tänne johkuin? Tuohon noin. Vierailijat.
olisiko se siinä? Vittu, kun tää on iso auto pyöritellyt. Sitten ajat tuolta saatana jonkkasta alas. Se on siinä. Ihmiset. Tää käsijarru päällä. Näin. Olemme perillä. Oksennus tulee. Jatketaan. No niin, täällä ollaan. Kukas se siinä on? No Teini. Tulin Artolle kylään pitkästä aikaa. Mut ei tästä tule mitään, jos se Karjalaan. Onks tästä puoli vuotta taas mennykki? Vittu, se on hiostava keli. Ai, se on yhtä kosteen lassakin kuin toi ulkoilma. Nyt tosta päivän avaus, torstai toivoa täynnä, niin hän sanoo. Mä en muuta pelitiliä aamulla kattonutkaan, tiedän vaikka olisi viikilla tosta ollut miljoona. No joo. Se nyt olisi toive ajattelu, se olisikin tullut. Ai ai. Joku siellä komppas, et huomen Laslo pääsellä. Mitä siinä olisin kompis vittu? Jotain läträämään. Mä läträän jo tänään saatana vähän. Juu, ei siellä. Se on vaan normi haastatteluja. Sukat jalassa katos, niin mulla on lasit. Joo, ei mitään. Tuon tuohon räpin, niin et Joo, täytyy katsoa, tuleeko sieltä kutsu sitten erikseen joukkueen. Saa nyt nähdä, pääseekö tässä kesäksi hommiin saatan. Vittu, tää persa onkin jalkaa mitään herkkua, perkele. Kun ei saa kaljarahaa edes riittävästi. Näin. Joo, tulin tänne kaverille käymään taas pitkästä aikaa. Kun tässä taas puoli vuotta vierähtänyt. No tällaista. Sataa, ropisee, pili, pili, pom. Näihin kosteisiin kuviin.